Moro vaan kaikille ja oikein hyvää uutta vuotta. Ja tosiaan tervetuloa tänne YouTuben puolelle. Tänään mä ajattelin, että mä voisin vastata teidän kysymyksiin ja kommentteihin, joihin mä en ehtinyt vastaamaan vielä tuolla TikTokin puolella. Ja sitten voisin vastailla noihin kysymyksiin, mitkä oli mun mielestä ainakin ihan nostamisen arvoisia. Joten eiköhän mennä vaan itse asiaan. Jees, eli ensimmäinen kommentti on tuossa videolla, missä puhuin noista ajantasauspysäkeistä ja mitä ne on. Eli siis Tapio Antero on kommentoinut, että miksi tätä ei voi kuuluttaa matkustajille in real life. Ja se on ihan hyvä pointti. Mä veikkaan, että yksi syy on se, kuljettajat ei vaan kehtaa sitä kuuluttaa. Toinen, yleensä se on niin lyhyt se aika, eli se saattaa ehkä olla maksimissaan minuutin 2. Harvemmin sä sen pidempään niillä pysäkeillä seiso. Niin sitten vaan jotenkin ajatellaan, että ehkä tästä ei nyt sillä niin iso info ole matkustajille. Jees, Glonk on kysynyt jo hetki sitten, että ajotko useinkin 75 bussia? Tuohon mä voin vastata vaan sen, että meillä vaihtuu linjat melkein päivittäin. Valehtelematta nyt viime aikoina mä oon ollut aika usein ajaa 75 sekä myös 506. Tossa Maani ja Peetu kysyi vähän samankaltaisen kysymyksen, eli onko bussikuskeen lempilinjoja mitä ajaa? Vastaan tähän kysymykseen tälleen samassa sektorissa. Eli sanoisin, että top 3 varmaan 67, 520 ja ykkösenä varmaan 239. Mun mielestä se on ihan paras. Inhokkeja. En mä tiedä, onko mulla oikein inhokkeja. Ehkä melkein noi kaikki, mitkä menee Pasilaan läpi. Eksy oli kysynyt Toyota Prius kysymysmerkki. Tiedättekö mitä? Mä oon saanut niin paljon hiittiä tästä, siis ihan liekiheittimillä persuksiin, että miksi sä ostit Prius? No siis oikeasti se syy siinä on se, että kun se oli plug-in hybrid, mä halusin kokeilla jotain ei ihan perusautoa. Mä ajattelin, että Toyota nyt näytti olevan halvin vaihtoehto, Toyotat on kanssa aika kestäviä ja niin edespäin. Niin. Ja muutenkin siis on kiinnostunut kaikista tämmöisestä teknologiasta. Se on hyvin ekologinen auto. Ainut minkä on joutunut vaihtamaan itse on ollut pyyhkiä sulkeet. Toiminut ihan mahtavasti. Jees, ja Peetu oli kysynyt kanssa, että mitkä bussit on parhaita. Mä sanoisin, että mun henkilökohtainen suosikki tällä hetkellä on toi Yutong E15. Se vaan on kaiken puolin tosi hyvä bussi ajaa. Sillä jos puhutaan ajokokemuksesta. Ehkä joku päivä me saadaan vielä tommonen Yutong U15, semmonenkin olisi ihan hauska kyllä testata. Näyttää aika siistiltä. Sitten ehkä toisena tulisi jopa mikä toi VDL Citea. Onko se, mä en ole ihan varma mikä se mallin nimi, onko se LF122? Joku kommenteissa kuitenkin korjaa tässä. Joo. Kolmantena sanoisin varmaan ihan perus Volvo 8900. Se toimii aina ja se on kyllä hyvä peli ajaa. Varsinkin ne uudemmat, 2019 Volvot, niin digaan kyllä. Karen Buslaver oli kirjoittanut, että ootko ajanut ikinä Volvo 8700 LE-busseissa? Mä nyt vähän muotoilin tää uudestaan. Valitettavasti en. Jos jotakin olisi halunnut ajaa, niin ehdottomasti niitä teliversioita, eli mitkä oli niillä B12 PLE-alustoilla oli. Mutta just se 340 heppainen moottori, niin valitettavasti ei ikinä päässyt kyllä testaamaan. Mutta ehkä joku päivä vielä. Jees, eli tää seuraava kommentti oli tullut siihen mun lastenratas-videoon, jossa mä selitin siitä sinisen napin merkityksellisyydestä, että miksi se kannattaa painaa. Niin Mira on kommentoinut, että ihan mielenkiinnosta, mutta miten se sininen nappi näkyy siellä kuskilla? Välillä hävettää painaa uudestaan sinistä nappia, jos joku on jo painanut punasta, mutta ihan ymmärrettävää, jos siellä tulee eri merkki ohjaamaan. Joo, tosiaan tulee, ja se oikeasti auttaa meitä erottamaan sen, että onko sieltä lähdössä rattaat vai ei. Ja mä voin sanoa oikeasti, että 40% ei paina sitä sinistä nappia. Ja se on valitettavaa, koska sitten tulee niitä vähän ikäviä katseita peilien kautta. Mutta tää on vaan semmonen muistutus, että katsokaa aina, mitä nappia painatte sen. Jees, ja tuo sama video Noora oli kommentoinut, että silloin kun liikuin rattaalla painoin aina sinistä nappia halutessani kyydistä, mutta ehkä vaan 60% kallisti bussin. Välillä bussi ajettiin niin kauas siitä pysäkistä, että sinne pysäkille oli mahdotonta päästä. Tai piti mennä aluksi tielle, sitten vasta jalkakäytävällä. Joo, tää on kyllä asia, minkä mä oon huomannut aina silloin tällöin, kun itekin matkustan, ettei kaikki ehkä välttämättä myöskään muista painaa sitä kallistusta, eli jotain petrottavaa meilläkin. Mut joo, tuohon kommenttiin vielä, että bussi ajettiin niin kauas pysäkistä, niin välillä
tuolla saattaa olla semmosia pysäkeitä, jotka on ns. Rakennettu ulkokaarteeseen. Eli se meinaa sitä, että varsinkin jos sulla on tosi pitkä bussi, niin se keskiosa jää kaikista kauimmaksi. Koska jos sä katot niitä akseleita, niin etuakseli on täällä ja taka-akseli on täällä. Tähän jää väkisinkin semmonen rakko. Viikin kohdalla 506 varrella, niin se pysäkki, mikä lähtee Myllypuroon päin, niin siinä on just tämä sama ongelma. Ehkä meille tulee vielä Mind the Gap-ulluksetkin bussiin, who knows? Jees, ja tää vikakommentti löytyy tosta mun videosta, että jos sulla on penkillä kassi, niin sun pitää valitettavasti siirtää se. Ja Jenni oli kommentoinut. Jaa, minne sitten laitat kassin, kun jaloissa 1 ja sylissä 1, eikä mahdu se penkillä olevakaan mihinkään. Tää oli vähän controversial video ehkä siinä mielessä, että tää aiheutti aika paljon tunteita ja reaktioita. Mutta noin. Mä en nyt haluis kyseenalaistaa liikaa, mutta mun on pakko kysyä, että minne sä oot matkalla 3 kassin kanssa? Onko sulla peräti ruumis mukana tai jotain? Se oli vitsi. No joo, mutta jos nyt ihan totta puhutaan, niin tämmönen tapaus, että sulla on 3 kassia mukana bussissa, on varmaan aika harvinainen. Ehkä tässä nyt voidaan käyttää sellaista maalaisjärkeä ja miettiä, että ehkä jos bussi on tyhjä, niin totta kai se voi olla siinä. Ja toki jos sulla on 3 kassia mukana, niin ehkä tässä tapauksessa taksi on ehkä jopa parempi vaihtoehto. Mahdollisesti. Mutta mitä minä aloin kyseenalaistamaan asiaan, totta kai olet aina tervetullut bussin kyytiin. Jeps, päästiin videon loppuun ja jättäkää teidän tulisimmat kysymykset, mitä haluatte kysyä kuljettajalta, mä vastaan niihin sitten tämmöisessä videomuodossa. Kiitos kun katsoitte ja vielä kerran oikein hyvää uutta vuotta ja palataan seuraavan videon parissa.